No Juha, tässä terve. Minä tulin sinua haastattelemaan tänne, kun sinä täällä vaan itekses makkoilet ja syöt meidän kaikkien yhteistä evästä. Eikö sulla mitään sanottavaa siihen? Ei muita virkailijoita löytynyt nyt. Joten minun piti lähteä. Ja kikyn merkeissähän tässä ollaan. Kun sinä vaan täällä makkoilet, etkä mitään tee. Oliko se Fujitsulta vai Ericssonilta, kun sinä lähit sitten pois kokonaan? Eihän se semmonen peli vete. Ja omaan taloon oot laittanut tuonne. Uusi talo. No sehän ei ole mikään syy jäädä vaan paikoille. Kyllä sitä jotakin pitäisi tehdä, kun muutkin sinua auttaa. Sullahan noita kykyjä olisi ja kikyjä vaikka mihinkä. Voisit lähteä sinne Ruuhka-Suomeen niin vaikka monttujaa kaivelemaan. Sehän sulta näyttää onnistuvan. On monttua syntynyt. Siellä olisi monenlaista rakentamis- ja kaivamishommaa. Voisit vaikka kauppakeskuksia siellä rakennella. Töitä kyllä piisaa. Eikö sulla mitään ole sanottavaa tähän mulle? Tullillakin voisi löytyä nyt hommia, kun ne kikyn merkeissä kaikki käy läpi henkilöstön, että kelepaako vai ei. Sullahan tuota olisi tuota vainua haistella vaikka ja mitä. Siellä sitä sopivaa hommaa riittäisi. Ja Ylellä siellä kanssa. Pääsisit oikein kunnolla haukkumaan, mutta ei tietysti minua. Niitä toisia voisit haukkua. Onhan tämä. Kyllä kiky on kannatettava asia ja kaikki vain töihin siitä laiskottelemasta. Etkö tosissaan aio kommentoida mitenkään tätä minun puhetta? Eipä siinä sitten mitään. Palataanpa myöhemmin. Tämä oli tämmönen insinöörihaastattelu. Eipä tässä kun ei saa vastausta, niin mitäpä sitä jatkamaan.